No niin, täältä jatkuu tämä video sitten ja laitan tosiaan tähän Italian pataan savuporojuustoa tommosen melko isoon köntälleen, niin annetaanhan sen sinne sulaa sitten. Tästä tulee kyllä varmaan oikein maukasta. Voiko tuo olla tuo Italian pata jo semmonen valmis, niin laitan tuota tosiaan tuonne. Onpa vähän isommalle Tästä nyt meni tästä rasiasta, mikä äsken näkyy, niin reilut puolet. Aika paljonhan sitä tuli kyllä maisteltua jo pelkästään, mutta laitan tommosen ihan reilun köntäleen sinne, niin pitäisi sitten varmaan olla makuakin sitten siinä. Ja tähän on tosiaan laitettu vaikka mitä sitten vähän muutakin sekaa, että on semmonen aika tuunattu versio tämä Italian pata, mutta eipä siinä mitään. Minä annan vähän aikaa tämän tässä vielä muhian, niin katsotaanpa kohta. Se on moro. No niin, ja jatkuu täältä sitten. On tämä Italian pata nyt on valmista ja tuossa on raijuustoakin pikkusen laitettu kylkeen. Tosiaan tässä on Italian pataa. Italian pataa niin on jalostaja Italian pataa, mutta ensin on paistettu jauhelihaa sekaan laitoin sipulia ja sitten nämä Italian pata-ainekset. Tai itse asiassa jauhelihaan laitoin paistovaiheessa HP-kastiketta. HP-kastiketta jonkin verran, sitten laitan valkosipulijauhetta ja sitten nuo Italian pata-ainekset ja sitten loppuvaiheessa niin ja sitten on vielä noita viipaloituja herkkusieniä. Tuossahan ainakin näkyy niin herkkusieniä. Sitten annoin keittyä ne siihen, niin kuin keittelin aika lailla siihen valmiiksi ja sitten laitoin sitä savuporojuustoa tuohon noin vielä. Ja mausteeksi laitan sriracha-kastiketta myös. Ja vähän laitoin ahjoakin sinne sekaan. En nyt viittinyt kuvailla siinä tekovaiheessa, kun on vähän vaikea kuvata ja tehdä yhtä aikaa. Niin. Mutta semmosia aineksia tosiaan tässä on. Tai ei muuta kuin maistellaan. Joo. On kyllä. Ei tässä paljon kyllä maistu nuo ahjo eikä sriracha, että olisi melkein voinut vähän enemmänkin laittaa, mutta niitähän voi lisätä sitten näihin annoksiin. Tätä kuitenkin tuli tehtyä 2/4 grammaa jauhelihaa ja 2 Italian patapussia. Ja tosiaan sitten sriracha-kastiketta, HP-kastiketta, viipaloituja herkkusieniä, purkillinen, pari sipulia, valkosipulijauhetta ja sitten sitä savuporojuustoa. Ja näin. On kyllä erittäin hyvä. Erittäin hyvää on. Mutta ei siinä. Minä aloin jatkaa tätä syömistä ja näin. Ja tälle jos joku arvosana nyt pitää antaa, niin annetaan nyt näin itse tehyksi ruuaksi ja näin, niin annetaan tälle 4/5. Kyllä se on. Sen verran täytyy antaa. Mutta ei siinä. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat.
Se on moro.